Äsken puhuttiin oikeuksista ja lainsäädännöstä, ja nyt puhutaan sitten vähän haasteista ja väkivaltakokemuksista, joita sateenkaarinuoret kohtaa. Ja ensin tällaisia törkeitä THL:ltä suoraan otettuja graafeja. Eli tuosta raportista, joka noita 2019 vuoden kouluterveyskyselyn sateenkaarinuorten osalta noita tuloksia raportoi, niin sieltä nyt sitten näitä lukuja voidaan katsoa. Eli tässä on näitä väkivaltakokemuksia koulukiusaamisen osalta. Erot on hyvin selkeät, että esimerkiksi sukupuolivähemmistöistä 11% koulukiusattuna vähintään kerran viikossa ja sissukupuolisista 3%. Fyysistä uhkaa on kokenut sukupuolivähemmistöihin kuuluvista 27% ja sissukupuolisista taas 14%. Ja näitä kaikkia lukuja nyt en voi tosiaan luetella, mutta myös täältä voi nähdä, että esimerkiksi tätä häiritsevää seksuaalista ehdottelua tai ahdistelua, niin siinä korostuu tämä ehkä seksuaalivähemmistöjen ja heteroiden välinen ero, joka on 20%. Ja myös seksuaaliväkivallan kokemukset aika korkeita sukupuolivähemmistöihin ja seksuaalivähemmistöihin kuuluvilla molemmilla 15% vastaajista. Ja myös täällä tämä nousee vanhempien tai muiden huolta pitävien aikuisten henkinen ja fyysinen väkivalta viimeisen vuoden aikana. Henkistä väkivaltaa jopa yli 40% sekä sukupuoli- että seksuaalivähemmistöihin kuuluvista on kokenut. Ja fyysistä väkivaltaa vanhemmilta sitten taas tai muilta huoltajilta 19% sukupuolivähemmistöistä ja 17% seksuaalivähemmistöistä. Ja nämä on tietenkin erityisesti silloin, kun vanhempien tai muiden huolta pitävien pitäisi olla ne, jotka antaa sen turvallisen paikan ja pitää nuoresta huolta, niin silloin, kun heidän suunnaltaan kohdataan sitä väkivaltaa, niin se on tietysti hyvin, hyvin hälyttävää aina, niin kuin varmasti kaikki ymmärtää. Ja näistä sitten voidaan siirtyä ehkä tuonne terveydentilaan ja mielenterveyteen, eli myöskin näissä ne erot on kyllä sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kuuluvien ja sitten siis sukupuolisten ja heteroiden välillä hyvin merkittäviä, eli tässä koetussa terveydentilassa yli 20% molemmissa, ja sitten nämä mielenterveysoireilut ja mielialan huoli omasta mielialasta, niin seksuaalivähemmistöihin kuuluvista jopa 66% on ollut huolissaan mielialastaan verrattuna heteroista 29% viimeisen 12 kuukauden aikana. Eli hyvin selkeitä eroja sekä väkivaltakokemuksissa että tässä terveydessä ja mielen hyvinvoinnissa. Anteeksi. Ja näissä tietenkin voidaan miettiä, että minkälainen myös syy-seuraussuhde, että tässähän nyt ei tietenkään voida semmoista suoraa osoittaa, mutta jokainen ymmärtää, että jos niitä väkivaltakokemuksia on ja kiusaamista, niin totta kai se voi näkyä sitten siellä sekä terveydentilassa että mielenterveydessä ja mielialassa erilaisena oireiluna. Ja nämä on sitten sellaisia asioita, mihin meidän pitäisi pystyä siellä palveluissa vastaamaan ja tunnistamaan se nuorten tarve tuelle ja puuttumaan niihin väkivaltakokemuksiin. Ja tullaan vielä myöhemmin tässä webinaarissa puhumaan ehkä erityisesti tuosta vanhempien henkisestä väkivallasta, joka voi olla sellainen asia, mikä siellä palveluissa ehkä hieman heikommin tunnistetaan ja miten voidaan sitten siinä tukea nuoria paremmin. Mutta muihin haasteisiin liittyen, niin sateenkaarinuorilla on myös tällaisia erityisiä riskitekijöitä liittyen asunnottomuuteen. Eli näihin kuuluu esimerkiksi juuri tämä lapsuuden perheen tuen puute tai henkinen väkivalta, joka voi sitten ajaa sieltä kotoa pois melko varhaisissa vaiheissa, vaikka ei olisi mitään muuta suunnitelmaa sen asumisen suhteen.
toisaalta myös muutto isompiin kaupunkeihin voi olla houkutteleva silloin, jos oman paikkakunnan ilmapiiri vähemmistöjä kohtaan on negatiivinen. Ja näistä voi sitten seurata tämmöisiä nivelvaiheiden haasteita, että just edelleen, että nuori saattaa aika niin kuin pian muuttaa sit sieltä kotoa, vaikka hänellä ei ehkä olisikaan tiedossa työpaikkaa, opiskelupaikkaa tai asuntoa sieltä uudelta paikkakunnalta, että halutaan vain yksinkertaisesti pois kotoa tai kotipaikkakunnalta. Toisaalta tämän asunnottomuusilmiön näkymättömyys ja niin sanottu piiloasunnottomuus sit vaikeuttaa tämmöistä oikea-aikaista tukemista ja just se, että ei tunnisteta ehkä näitä riskitekijöitä, mitä nuorilla on siihen asunnottomuuteen liittyen. Ja sanomattakin varmaan on selvää, että asunnottomuus lisää kaikenlaisia muita riskejä, mitä nuoret voi kohdata, muun muassa riskiä päätyä tämmöiseen vastikkeellisen seksin tarjoamiseen tai sellaisiin tilanteisiin. Tästä meillä on ihan hirveän vähän tietoa Suomessa ja olisi kyllä kiinnostava niin kuin tietää myös enemmän siitä kentästä. Mutta palveluiden puolella sitten taas, niin tietysti se, että valitseeko nuori olla avoin siellä palveluissa siitä omasta identiteetistä, huolimatta siitä mahdollisesta syrjinnän pelosta. Et se on aina vähän sellaista punnintaa sit nuorenkin osalta, ja sitten se pohdinta palveluissa tietysti on se, että miten me voidaan helpottaa sitä nuoren oloa ja tehdä semmoinen turvallinen tilanne, jossa se nuori kokee, että hän voi kertoa itsestään ja omasta identiteetistään. Kuten sanoinkin, niin näitä monia riskejä ei välttämättä aina osata tunnistaa, ja toisaalta tietenkin niiden tunnistaminen on vaikeaa silloin, jos me ei tunnisteta sen nuoren identiteettiä tai tunneta ehkä siihen identiteettiin liittyviä tekijöitä ja mahdollisia tarpeita, mitä siitä voi nousta. Eli ne tarpeet tavallaan pitäisi siellä selvittää, että ainahan nuorella ei ole siihen omaan seksuaaliseen suuntautumiseen tai sukupuoleen liittyen mitään erityisiä tarpeita, tai siitä ei välttämättä nouse mitään sen kummempia asioita, mutta se pitäisi aina selvittää sitten ehkä, että onko näin, ja miten siellä kotona suhtaudutaan ja muuta. Eli tässä niin kuin se, että me saadaan nuorten hyvinvointiin ja siihen tukeen liittyen niitä oikea-aikaisia interventioita ja myös sensitiivisiä interventioita, ja nähdään ne nuoret kokonaisina, niin näitä asioita pitäisi pohtia. Ja teidän niistä myöhemmin vielä puhuu tuolla omassa osiossaan. No toisaalta sitten näkymättömyys tilastoissa, eli palveluissakin voi olla, että ei aina osata ehkä niin kuin kirjata niitä asioita sinne, ja me ei pystytä niin kuin tavallaan tutkimaan hirveän hyvin sitä kautta niitä kohtaamisia esimerkiksi, mutta sitten yhtenä esimerkkinä tästä on esimerkiksi se, että miten poliisissa on usein se, että kirjataan jotkin vaikka rikokset, vaikka väkivaltarikokset juridisen sukupuolen, eli vaikka uhrin juridisen sukupuolen mukaan. Ja tämähän tietysti liittyy niihin järjestelmiin, ehkä niiden jäykkyyteen, mutta tämä tarkoittaa myös sitä, että monissa tilanteissa voi olla, että tämmöinen väkivalta transihmisiä kohtaan jää kokonaan näkymättömiin, jos sitä tavallaan ei esimerkiksi vihamotiivina siellä tunnisteta. Näihinkin varmaan palataan vielä tuolla puheen keskustelujen yhteydessä. On tosi tärkeää huomata, että kuten puhuin aiemmin siitä, että sateenkaarinuoret ei ole yhtenäinen ryhmä, niin tämä tavallaan moniperustaisuus, mikä myös vaikuttaa siihen riskiin kokea väkivaltaa. Eli yhtenä asiana tietenkin on tällainen kunniaan liittyvä väkivalta ja muu yhteisöllinen väkivalta, jota sateenkaari-ihmiset voi kohdata. Esimerkiksi ihan vaan jo se, että kielletään identiteetti tai kontrolloidaan sitä sukupuolen ilmaisua tai seksuaalisen suuntautumisen ilmaisua ja sitä niin kuin nuoren tilaa olla oma itsensä, niin sillä jo on vakavia henkisiä seurauksia usein nuoren kannalta. Ja myös tällaiset erilaiset eheyttämisyritykset pitäisi tunnistaa aina henkisenä väkivaltana. Ja kysymys just on se, että tunnistetaanko palveluissa erityisenä riskiryhmänä nuoret, joilla on riski kokea kunniaan liittyvää tai yhteisöllistä väkivaltaa tai niin kuin seksuaalisen suuntautumisen tai sukupuoli-identiteetin tai sukupuolen ilmaisun vuoksi. Myös sitten tulee nostaa esiin esimerkiksi transfeminiinit, eli vaikkapa transnaiset tai muut feminiinisti itseään ilmaisevat, vaikka myös transvestiitit,
joilla on erityinen väkivallan riski, jossa sitten kietoutuu taas yhteen tämmöinen yhteiskunnallinen naisviha, misogynia ja transfobia, ja tavallaan muodostaa myös ihan omanlaisiaan riskejä, eli että se ei tavallaan ole ikään kuin vain näiden kahden summa, vaan se on myös suurempi tavallaan tai vähän erityyppinen se ilmiö. Voidaan puhua myös transmisogyniasta. Ja se tuottaa erityisen vakavia seurauksia, ja me tiedetäänkin Suomestakin useita tilanteita, joissa jopa henkirikoksiin on liittynyt tällaista, tai transnaisiin on kohdistunut henkirikoksia. Ja tämä ilmiö on myös, kuten tuossa totesin, niin aika riskissä niin kuin jäädä näkymättömiin täysin. No sitten moneen vähemmistöön kuuluminen toki aina lisää sitä riskiä väkivallalle ja myös tuottaa erityisiä riskejä. Ja tästä nyt esimerkkinä vaikkapa rodullistetut sateenkaarinuoret, jotka toki ulkonäköisen perusteella jo kuuluu sitten entäs ihan värin perusteella vähemmistöön ja saattaa sen takia kohdata väkivaltaa, mutta sitten myös jos siihen yhdistyy se vaikka sukupuolen ilmaisu, joka erottuu, niin se aina lisää niitä riskejä ja myös tuottaa omanlaisiaan positioita. Ja sitten taas vammaisten sateenkaarinuorten kohdalla tiedetään, että se oman seksuaalisuuden toteuttaminen siellä on sellainen oikeus, joka ei vammaisille toteudu. Ja myöskin esimerkiksi seksuaaliväkivallan ja muut väkivallan kokemukset on jo muutenkin vammaisilla nuorilla yleisimpiä, niin sitten tietysti se sateenkaarivähemmistöön kuuluminen vielä tuottaa omanlaisia riskejä vammaisille nuorille. No, ehkä semmoisena koontina tai yhteenvetona haluan tutkimuksesta sanoa, että tosiaan me tiedetään, että syrjintä ja häirintä on valtaosa sateenkaarinuorista kokenut. Tämä vaikuttaa nuorten kasvuun, mielenterveyteen ja minäkuvaan ja toisaalta myös esimerkiksi tilanteiden välttelyyn. Voidaan puhua vähemmistöstressistä, joka käsitteenä tarkoittaa siis kohonnutta stressitilaa, joka johtuu esimerkiksi syrjinnän ennakoinnista ja siitä tavallaan vähemmistöasemasta. Ja tosiaan nämä kaikki asiat vaikuttavat siihen hyvinvointiin ja siihen, että pitää aina vähän varautua ja miettiä enemmän kuin vaikkapa kohtaa uusia ihmisiä. Sisäistetystä itsesyrjinnästä sanoinkin jo, eli sillä tarkoitetaan tällaista yhteiskunnan ja muun sosiaalisen ympäristön tuottamien negatiivisten mielikuvien omaksumiseksi sitä omaa minäkuvaa. Vaikka me tiedetään näistä kyselytutkimuksista, että sateenkaarinuoret tosiaan voi keskimäärin huonommin kuin muut ikäisensä nuoret, ja jotkin ongelmat on tavallisempia sateenkaarinuorten keskuudessa, niin täytyy muistaa, että se ei todellakaan merkitse sitä, että kaikki sateenkaarinuoret voisi niin kuin muita ikätovereitaan huonommin. Eli ei pidä tehdä sellaista virhepäätelmää, että aina kun kohtaa sateenkaarinuoren, niin hänen välttämättä on voitava huonosti sen takia, että hän on sateenkaarinuori. Eli ja myös on niin kuin tärkeää tunnistaa se, että nämä monet haasteet nimenomaan aiheutuu niistä yhteiskunnan sukupuolta ja seksuaalista suuntautumista koskevista normatiivisista käsityksistä, siitä kohdatusta syrjinnästä ja myös riittämättömästä tuesta. Eli ei ajatella suinkaan niin, että se sateenkaarevuus itsessään, eli se identiteetti olisi jotenkin sellainen niitä ongelmia automaattisesti aiheuttava, ja etteikö me voitaisiin luoda semmoista yhteiskuntaa, jossa sateenkaarinuoretkin voisi voida paremmin. Mulla on aika ihan just lopussa, mutta mä ihan nopeasti sanon tästä kiusaamisesta pari asiaa, eli koulukiusaaminenhan on myös väkivaltaa, ja ei tietenkään pelkästään kouluissa tapahtuva kiusaaminen. Siinä usein voidaan tunnistaa tämmöinen dynamiikka, jossa nimenomaan sitä normeja rikkovaa ja erilaista kiusataan. Ja tähän sitten halutaan kovasti suositella tätä normitietoista työotetta ja niitä normien tunnistamista siellä kiusaamisen taustalla. Eli sitä, että halutaan mahduttaa joku erilainen siihen muottiin. Ja tunnistettaisiin tämä dynamiikka ja tämä tavallaan kiusaamista aiheuttava asia ja miten siihen voidaan tehdä niitä ennaltaehkäiseviä toimenpiteitä juuri avaltamalla niitä normeja ja puhumalla niistä nuorten kanssa, ja se helpottaa myös sitä puuttumista sitten. Ja tämä ei tietenkään koske pelkästään kiusaamista, vaan usein myös muu väkivalta liittyy tähän normeista poikkeamisen sanktiointiin.